No niin, täällä on tämä miksi maalla syrjäytyneet ja vajaatyökykyiset ehkä voivat voida vähän paremmin, mikä on siinä elämän tilassa ja ajassa syy tähän jonkin asteiseen, joko fyysiseen tai henkiseen paremmin vointiin. Olisikohan syy siinä, että täällä on jonkun verran enemmän järkevää tekemistä kaikesta huolimatta työttömillä ja syrjäytyneillä. Täällä voi jollakin tavalla omaa elämäänsä säädellä ja hallita ja ylläpitää jonkunlaista elämänhallintaa ja samaa losolauta, joka soveltuu polttopuuksi, on tässä niin kuin jo jalostunut tuommoiseksi koristepuuksi, josta voi tehdä kaikenlaisia kukkaistutuksia, kesärakenteita ja elementtejä rakentaa ja tehdä vaikka losolautaseinää. Aivan niin kuin tuo on tässäkin, voi tehdä kaikenlaisia kukkakeppejä tai muuta tukijuttuja tai tehdä rakennuksia loso, eli tästä sahapinnasta. Sitä voi käyttää myös polttopuuna. Sitten täällä on kaikenlaisia pieniä tämmöisiä elämänlaatua ylläpitäviä tekijöitä ja seikkoja. Sama kirves, joka perinteisesti soveltuu naapurin pitämiseksi turvaetäisyydellä omista reviiristä, on erittäin hyvä työväline ja apuväline. Täällä voi nyt touhuta. Isommat työt tekee aina joka isännälle, oli köyhä tai rikas, niin renkipoika. Tämä on semmoinen syksyinen, joka aikainen toimintaympäristö. Täällä on losolauttaa, josta voi tehdä kaikenlaisia rakenteita ja rakennelmia. Jopa itse taidetta voi tehdä täällä. Tästä, niin tee se itse taidetta ja elämää, kokonaisia rakennuksia, miljöitä. Hankitaan laiteilla losolaudalle, saadaan nuo kulmapykälät, jolla saadaan lähes lämpötiivistä tuulen pitävää puuseinää. Aika on patinoinut osan laudasta, joka soveltuu hyvin tämmöiseen rakentamiseen ja materiaaliksi, ja täällä on kaikenlaista tavaraa. Mielikuvitus. Talousromahduksen jälkeen tämä on ihan luksuselämää, kun on vaan puuta ja lämpöä ja lieden lämmintä kerjääville hienostorouville, jotka kerjuu, kun pääsevät ruman ukon lämpimään pehkuun sängyn lämmittimeksi. Ruma ukko saa sängyn lämmittimiä kaiken ikäisiä haahemäntiä aina 20-vuotiaasta alkaen. Ja taakse tuli jo höpöttämään joku vanha täti. Sitten kun lopetetaan näiden päälle, niin sitten me ruvetaan niitä kaivamaan sieltä pois noita ristiä. Kyllä ne sitä vie vähän ennen kuin tällä järjestellään. Täti tuli höpöttämään tänne, kun sitä tässä järjestelemään. Empu. Ollaanko mun Empun kanssakin siinä kuvassa? No eikö tämä tulee YouTubeen, niin me tätiä kuvata YouTubeen höpöttämään. Täällä on taustaselittäjä, eli hihittelijä ja höhöttelijä. Empu hihittelee yhtä paljon kuin mie. No niin. Höperö oot. Käy töihin, että niin. Ihan höperö. Sitten täti hipottaa tuo, siellä on saaparannassa ollut tädille kerjuuta, että olisi voinut kerjää ja sen ammattia harjoittamaan, voisi kerjätä, kun se on tämmöinen asunnoton irtolainen maahanmuuttaja, joka oli sanonut ehkä Ruotsin valtion tai Suomen valtion kansalaispaperit, niin joutuu sitten kuitenkin kerjuulle. Sinne kerjäämään vaan harjoittelemaan kerjäläisen
elinkeinoa ja tulevaa ammattia, köyhyyden ihanuutta ja jaloutta. Köyhyyttä, köyhyyttä, köyhyyttä. Köyhyyden ammattikunta.